Hei ja tervetuloa mukaan. Tänään me puhutaan Minna Canthista. Käydään yhdessä läpi, kuka hän oikein oli ja miksi hän on niin tärkeä meille suomalaisille. Oletko koskaan miettinyt, miksi juuri maaliskuun 19. päivä on liputuspäivä Suomessa? No sille on todella painava ja tärkeä syy. Se on nimittäin Minna Canthin ja tasa-arvon päivä. Silloin me siis juhlimme yhtä todella merkittävää kirjailijaa ja samalla yhtä todella tärkeää asiaa, eli tasa-arvoa. Tutustutaan Minnan tarinaan nyt vähän tarkemmin. Ensin mietitään, miksi ne liput oikein liehovat. Sitten kurkistetaan, kuka oli nuori Minna. Sen jälkeen puhutaan hänen elämästään äitinä, leskenä ja liikennaisena. Sitten pohditaan, miten kynnä voi olla todella vahva ase. Ja ihan lopuksi katsotaan, miten Canthin perintö elää vielä tänäkin päivänä. No niin, aloitetaan ihan alusta. Eli, kuka oli tämä nuori Minna? Minna syntyi Tampereella maaliskuun 19. päivä vuonna 1844, mutta silloin hänen nimensä ei vielä ollut Minna Canth, vaan hänet tunnettiin nimellä Ulrikka Wilhelmina Jonsson. Hänen isänsä oli töissä Finlaysonin puuvillatehtaalla, mutta kun Minna oli vielä ihan lapsi, koko perhe muutti Kuopioon. Siellä hänen isänsä perusti oman lankakaupan. Ja mikä oli aika poikkeuksellista, niin Minna sai käydä koulua ja hän sai hyvän koulutuksen. Tämä ei todellakaan ollut tavallista tytölle tuohon aikaan 1800-luvulla. Ja hän oli niin tiedonjanoinen, että vuonna 1863 hän aloitti opinnot opettajaksi. Paikkana oli Jyväskylän seminaari, joka oli ihan uusi koulu. Ja hienoa oli se, että siellä myös naiset saivat opiskella. No, elämä vei Minnaa eteenpäin. Katsotaan seuraavaksi, miten hänestä kasvoi äiti, sitten leski ja lopulta myös menestyvä liikennäinen. Seminaarissa Minna rakastui ja meni naimisiin oman opettajansa kanssa. Mutta tämä tarkoitti samalla sitä, että hänen opintonsa loppuivat siihen paikkaan. Silloin oli nimittäin sellainen sääntö, että naimisissa oleva nainen ei saanut enää opiskella. Perhe kasvoi ja Minna sai yhteensä 7 lasta. Mutta sitten perhettä kohtasi suuri suru. Vuonna 1879 Minnan mies kuoli yllättäen. Minna oli silloin vasta 35-vuotias ja odotti juuri heidän 7 lastaan. Minnasta tuli siis aivan yhtäkkiä yksinhuoltaja 7 lapselle. Mutta hän ei lannistunut. Hän otti rohkeasti isänsä vanhan lankakaupan hoitaakseen siellä Kuopiossa ja ryhtyi kauppiaaksi. Mutta kaupanpidon ohella Minna teki jotain muutakin ja jotain todella tärkeää. Hän ymmärsi, että kynä on vahva ase ja hän päätti käyttää sitä maailman muuttamiseen. Ja hän oli todellinen uranuoritaja. Ajatella, hän oli ensimmäinen merkittävä suomenkielinen naiskirjailija. Eikä siinä vielä kaikki. Hän oli myös ensimmäinen suomenkielinen nainen, joka työskenteli sanomalehden toimittajana. Minna ei pelännyt tarttua vaikeisiin aiheisiin. Hän kirjoitti suoraan ja rohkeasti naisten asemasta, köyhien ihmisten elämästä ja yhteiskunnan epäkohdista. Yksi hänen kuuluisimmista teoksistaan oli näytelmä nimeltä Työmiehen vaimo, ja se aiheutti aikamoisen kohun. Näytelmä sai ihmiset puhumaan ja keskustelemaan ihan uudella tavalla. Ja uskomattomasti kyllä, se johti ihan oikeaan muutokseen. Suomeen säädettiin uusi laki, joka antoi vihdoin naisille oikeuden omaan omaisuuteen ja omiin rahoihin. Minnan koti Kuopiossa tunnettiin nimellä Kanttila. Ja se oli paljon enemmän kuin vain koti. Se oli oikea kulttuurin ja uusien ideoiden keskus, jossa sen ajan taiteilijat ja ajattelijat tapasivat toisiaan. Minna Canthin elämä päättyi valitettavan aikaisin. Hän oli kuollessaan vain 53-vuotias, mutta hänen työnsä ei päättynyt siihen. Canthin perintö elää tosi vahvana edelleen.
Ja me näemme sen perinnön ihan kaikkialla Suomessa. Olet varmasti sinäkin kävellyt Minna Canthin kadulla tai nähnyt hänen nimeään kantavan koulun. Ja Kuopion keskustassa seisoo hänen upea patsansa. Minna kuoli siis jo vuonna 1897, mutta oman liputuspäivän saaminen se kesti todella kauan. Vasta vuonna 2003 tuli suositus liputtaa hänen kunniakseen. Ja lopulta vuodesta 2007 lähtien se on ollut virallinen kalenteriin merkitty liputuspäivä. Mutta miksi se päivä on myös tasa-arvon päivä? No, tasa-arvo tarkoittaa ihan yksinkertaisesti sitä, että me kaikki ihmiset olemme samanarvoisia ja että meille kaikilla kuuluu olla samat oikeudet ja mahdollisuudet. Juuri tämä ajatus oli Minna Canthin koko elämäntyön ytimessä. Minna kiteytti tämän ajatuksen yhteen tosi kuuluisaan lauseeseen. Naisten asia ei ole vain naisten asia, vaan ihmiskunnan asia. Ja sehän tarkoittaa sitä, että tasa-arvo ei ole vain pienen ryhmän juttu, vaan se hyödyttää ihan meitä kaikkia. Se tekee koko yhteiskunnasta paremman paikan elää. Minna Cant aloitti työn, joka ei ole vieläkään valmis. Tasa-arvon eteen täytyy tehdä töitä ihan joka päivä. Joten mietipä hetki, miten juuri sinä voit omassa elämässäsi, omilla pienillä ja suurilla teoillasi edistää tasa-arvoa.